Nintendo! Next level games. Minä... Mitä vitsiä nyt pelataan? Mä voitan. Yeah. Peli alkaa. Potku. Yeah. Mä sain sen. Jos. Kiitos. Kiitos. Mitä vitsiä? Kiitos pallosta. Mitä? Kiitos sain. Miksei potku? Koilu. Älä pure. Ei saa pure. Ei saa. No niin, jää. Nyt mä teen maali. Luigi vaan. Se oli tyttötilaisuus. Nyt tai ei koskaan. Saksari potkoo. Voihan reikä. Mä tein maali. Vitsin pottiin muuta.